Moikka moi! Ja tänään onkin jo 10. päivä, joka tarkoittaa sitä, että on tasan 2 viikkoa jouluaattoon. Ja kymppiluukusta aloitetaan jälleen kerran Lykosta, joka on hyvin litteä kaveri. Tänä päivänä täällä on varmastikin joku naamio. Ja täällä on Go Beauty Secrets T3 Mud Mask Restoring, Koreassa tehty normaalille sekaiholle ja öljyiselle iholle, eli sopii aika laajasti. Ja tää on suunniteltu ja formuloitu Norjassa, mutta on tehty Koreassa. Vaikutusaika on 10-15 minuuttia. Ja tää on 15 gramman pussukka. Ja tää itse asiassa on tehty jo 19.3.2018. Ja tässä pakkauksessa lukee, että niin kun parasta ennen on 36 kuukautta sitä valmistuspäivämäärästä. Tämän näköinen. Ja siellä oli myös sitten tämä lappu, mikä kertoo aika samat asiat kuin tuo itse pakkauskin. Ei sen kummempia. Ja sitten Body Shopin on kanssa aika litteä. Täällä on varmasti joku kynätuote. Katsotaan. Eipäs ollutkaan. Täällä on Happy Go Lash Mascara, Body Shopin ripsiväri. En muista kovinkaan monta kertaa, onko Body Shopin kalenterissa edes tullut ripsiväriä. Taivuttimet on kyllä tullut, mutta harvemmin olen törmännyt itse ripsiväriin. Tätä kyllä haluan itse jossain vaiheessa testata. Ja tää on 9 millin kokoinen maskara. Ihan mukava saada tämmönen Body Shopilta. Semmoset kalenteriluut tällä kertaa. Moi moi!